Tervehys! Sitäpä ollaan taas kotia selvitty juhannuksen vietosta ja sieltä ei tosiaan tullut kuvailtua, kun se yksi pätkä pikaseen vaan missä toivotteli juhannuksia. Oltiin siis Emolahti kämpingillä Pyhää Salamaa kautta Pyhää Järveä, mitä se nyt onkaan. Ja täytyy sanoa, että itse asiassa ihan mukava paikka ja meillä oli tarkoitus tulla alakuja jo lauantai-iltana kotiin, jos sieltä ollaan pari yötä vaan, mutta oltiin sitten yksi yö kuitenkin vielä siellä, eli se kolmas yökin oltiin ja tultiin sitten eilissä iltana. Nyt ollaan maanantai aamussa menossa. Ja tultiin sunnuntai iltana kotiin sitä sitten. Illalla tuossa nyt ei sitä kerinytkään ennen kuin vaano purettiin ja ajelin vähän tuossa takapihan nurmikota, kun oli aika villintyneen näkyvinen. Etupiha olisi pitänyt vähän siinä ja siinä pitäisikö ajaa, mutta mein napallaan, niin enkähän olisi ajaa sitä nyt. Ei ihan niin lyhyeksi mene sitten, että pitää seurata vähän, tulisiko missään vaiheessa vettä, vai pitääkö seurata vähän kaastelua suorittamaan sitten. Reissu meni ok, homma toimi. No lähtötilanteessa mä en olla ongelmia jääkaapin kanssa. Mä laittoin silloin, laitoinko minä keskiviikkoiltana. Jääkaapin lämpiämmä, tai viilenemmä, siis en lämpiämmä, vaan viilenemmä, eli piele pisti. Ja lähettää. Silloin torstaina, että lähettää liikenteeseen, niin torstai aamuna töihin lähti se. Kävin kaahtomassa, niin pakastimessa oli 22 astetta lämmintä. Eli eipä ollut tapahtunut yhtään mitään. Jääkaappi oli kyllä päällä. Ja joo, ei mitään. Käytin sammuksissa sen ja pistin takaisin vielä ja pistin puolisolle sitten viestiä, että kahtoo päivällä jossain vaiheessa. Oli tehnyt samaa toteamuksen, lämmin on edelleenkin. Päällä on, mutta ei viilene. No ei mitään, minä sanoin, että kokeile lähteekö sähkö, kun pistät, sammutat kaasuja, pistät sähkölle, että lähteekö viilenemään. Tuli viesti, että lähtee. Niin. Sittenpä se ei auttanut, kun töistä tuli, niin purin sen polttimo esille ja pistin sen päälle kaasulla, niin kyllä se huomasi tosi pienellä liekillä paloa. Eli liekki oli kyllä tosi pieni semmonen, vaikka niinku pyyntiä oli ja lämmin kaappi ja muuta. Niin. Sitten paine ilmalla, kun puhisti sen polttimo ja pisti takaisin päälle, niin sitten se pelastas. Sitten näki liekistäkkiä, että nyt on liekillä kokko. Ja sitten lähti viileilemään. Eli jostain joku murunen taas tipahtanut sinne polttimoon ja sitten se ei palaa kunnolle. Ja. Tuo tosi joskus teki sitä aikaisemminkin, että se kesken reissun saattoi vettää itse lämpöiseksi. Varsinkin jos käytti sähkölle jossain alueella välillä ja sitten pisti pialle tai vaihtoi kaasulle sen, niin siinä vaiheessa vetäisi lämpöiseksi. Silloin epäilti, että se jotenkin se aine jättäisi kiertämättä sillä tai jotain. Mutta sitten kun se antoi olla jonkun aikaa seistä ihan kokonaan, kylmästi jätti sen niin kuin lämpiämmät pois pieltä jonkun aikaa ja sitten pisti päälle, niin se lähti viilenemään. Nyt ei lähtenyt ollenkaan. Niin, nyt sillä oli tosiaan tuolla puolella ongelma. Ja nyt itse asiassa sitten tänään kävin tuossa just äsken aamusta hakemassa, niin Kuopiosta tehoposaikolta, niin siihen jääkaappiin se. Olikohan tämä nyt osakuvassa ilmaohjaimen nimellä vai millähän tämä oli? Mä kävin ekana Pestkaraavanilta kysymässä, ei ollut hyllyssä, olisivat saaneet tilattu, mutta sitten tänään käyn vielä posaakalta kysymässä. Mutta ei ollut heillekään hyllyssä. Niin. Tilasivat sitten siitä sen. Mä kävin silloin ennen edellistä reissua, kun mä kävin sen tilalla. Sitä ei tämä hirveän monimutkana. On se nyt kohtuvella pelannut. Kerta sinne tämmönen sinne putkeen kuuluu, niin pistetään tämä. Mä oikein tiedä mikä tällä on funktio, onko tämä, että mä pistetään se ilman pyörimään sillä putkessa vai mikä se on, mutta semmonen. Pitäisi joku päivä tiputtaa sinne. Puhistella sitä taas jo puolella paine ilmalla. Ja tiputtaa tämä sinne putkeen. Mut joo, Emolahti oli tosiaan kiva paikka.
lasten kanssa varsinkin niin hyvä ranta on, pitkä on, matalaa, siinä ei muuta tilaa on. Niin. Sinänsä ihan mukava paikka, ei älyttömän iso paikka kuitenkaan. Ja polttivat kokoon siellä ja katseltiin sitä vaunun ovelta, siitä istuskeltiin vaunun edessä ja katseltiin kokkoon. Siinähän se juhannus meni ihan lepimeiningissä niin sanotusti. Nyt me sitä ollaan kotona ja iltavuoron viikko olisi tässä tämä viikko lämmintä luppaille ihan reilusti, että töissäkin ainakin tarkenee kyllä. Mutta eipä siinä sen ihmeempiä. Tämmöstä pientä päivittelyvideota. Katsotaan, tehdäänkö video, kun minä tämän nappaan joku päivä paikalle. Niin. Katsellaan sitä hommaa vaikka sitten videon merkeissä. Jos nyt ei mitään muuta härdelliä siinä tulee. Tai eipä mitään. Tämmöstä tällä erää. Minä rupean tämän siirtelemään tietokoneelle ja editoimaan. Katsotaan kerkiikö tälle päivää vai illalle, yölle tai huomiselle. Riippuu miten nopeasti homma hoituu tuosta. Ja lähden kahtelemaan työkamoja ja muita valmiiksi, koska se pitäisi ottaa sapuskaa ja evästä tehdä sitten vielä töihinkin. Ei mitään. Kiitoksia kun kahtelit videon, palauttaa aiheeseen. Morjens!